Taina Rautakoski täältä Suomen yrittäjäopistosta ja toivotan nyt teidät kaikki tervetulleeksi tähän verkkotapahtumaan. Ja tänään me siis lähdetään liikkeelle yritysvastuuteemaan liittyvällä verkkotapahtumasarjan ensimmäisellä osalla, jonka aiheena on yrittäjä tee vastuullisuudesta uusi myyntivaltti. Ja nämä loput 4 tapahtumaa toteutetaan sitten tämän kevään ja syksyn aikana ja kaikki nämä tapahtumat tallennetaan, kuten siis tämäkin. Ja nämä tallenteet ja lisätietoa tulevista tapahtumista ja ilmoittautumiset tuleviin tapahtumiin ja tosi paljon hyvää tietoa yritysvastuusta löytyy sitten tuosta osoitteesta, mikä jo itse asiassa näkyy tuossa chattipalstalla, eli www.vastuullinenyrittäjyys.fi. Ja nämä tapahtumat toteutetaan siis yrittäjä menesty yritysvastuulla hankkeessa, jota siis rahoittaa tämä EU:n maaseuturahasto. Mutta ihan lyhyesti muutama sana Suomen yrittäjäopistosta, jos emme ole kaikille vielä tuttuja. Me ollaan toimittu jo yli 50 vuotta ja me ollaan koko tämä aika koulutettu yrittäjiä ja yrittäjäksi aikovia ja koulutusaiheita on sitten matkan varrella tullut lisää ja meillä on muun muassa johtamista, myyntiä ja markkinointia ja liiketalouden eri aiheita, IT-koulutuksia ja kädentaitojakin. Ja meidän opiskelijat on aikuisia ja suuri osa tekee ammatillista tutkintoa. Itse asiassa 37% tutkintoa suorittavista on yrittäjiä. Ja meidän asiakkaathan on sitten eri puolilla Suomea näissä meidän monimuotokoulutuksissa, mutta suurin osa koulutuksista tapahtuu nykyään verkossa ja opiskelijoita on semmoinen vähän vaille 4000 tässä vuoden aikana. Mutta tänään meillä on tosi mahtava hetki ja erinomainen tilaisuus kuulla siitä, että miten tämä vastuullisuus voi tuoda nyt sitten lisää myyntiä ja muuta hyötyä. Ja nimenomaan mikro- ja pk-yritysten näkökulmasta, eli sopii hyvin nyt meille kaikille. Mutta nyt mä toivotan tervetulleeksi asiantuntijamme ja meidän oppaamme Anne Vanhalan Bonfide Oy:stä. Olepas hyvä, Anne, että estradi on nyt täysin sun. Kiitokset Taina ja oikein hyvää huomenta kaikille munkin puolesta. Mä oon tosiaan Anne Vanhala ja ilo olla nyt sitten täällä. Tietenkin mieluiten sitä olisi kasvotusten ihmisten kanssa, mutta vallitsevista olosuhteista johtuen nyt tietenkin mennään tällä verkkotapahtumamallilla. Mutta tosiaan meillä on nyt sitten vuoden aikana viisi vastuullisuuteen liittyvää verkkotapahtumaa luvassa. Mä toivon, että tämä ei mene ihan meikäläisen yksin puheluksi, eli heti alkuun jo sanon, että milloin vaan teillä tulee kommentteja, kysymyksiä, olette jostain eri mieltä, mitä minä sanon, tai olette samaa mieltä, tai teillä on joku hyvä esimerkki antaa, niin jakakaa ihmeessä, koska kaikki tämmöiset kommentit ja varsinkin käytännön esimerkit, niin ne auttaa meitä kaikkia. Mutta tosiaan nyt meillä on tässä puolitoista tuntia aikaa tänä aamuna. Ja ajatuksena on, että pidetään tuossa puolivälin paikkeilla ihan lyhyt muutaman minuutin jalottelutauko, kun tiedetään, että nämä verkkotapahtumat vaatii vähän eri tavalla keskittymiskykyä kuin sitten semmoiset, että oltaisiin samassa luokkatilassa kaikki. Mutta ihan alkuun niin tässä nyt lyhyesti sitä, että mitä tässä nyt vuoden aikana tapahtuu. Eli tuli jo mainittua, että meillä on 5 näitä verkkotapahtumia. Tänään aloitetaan tosiaan tällä teemalla yrittäjä tee vastuullisuudesta myyntivaltti. Ja sitten seuraavassa 3 verkkotapahtumassa me pureudutaan kuhunkin vastuullisuuden osa-alueeseen vähän syvemmin. Älkää pelästykö noita puisevia otsikoita, niitä vielä viilataan, mutta että teemat näkyy siinä. Ja sitten tuolla viimeisessä marraskuun verkkotapahtumassa sitten pureudutaan siihen vastuullisuudesta viestimiseen, mikä sitten on yksi avain siihen, että siitä oikeasti sitten tosiaan saadaan niitä liiketaloudellisia hyötyjä tästä yritysvastuusta. No näiden verkkotapahtumien osaksi, niin teille ollaan
luotu erilaisia työkaluja työkalupakkiin. Tämän hankkeen myötä rakennetaan työkirjaa, eli ei ole olemassa, siis ei ole mikään valmis työkirja, vaan tämä työkirja nimenomaan rakennetaan nyt yrittäjiä silmällä pitäen tätä hanketta varten. Ja toivon mukaan se työkirja on sitten sellainen käytännön työkalu, minkä kautta pääsette sitä oman yrityksenne vastuullisuutta kehittämään. Tuolla hankkeen verkkosivulla, minkä osoite näkyy tässä slaidilla, niin sieltä löytyy, sinne tulee toi työkirja, nyt todennäköisesti ensimmäinen osa tämän päivän aikana, ja sitä täydennetään nyt näiden niin kuin verkkotapahtumien myötä. Mutta sen ensimmäisen osan pääsee sitten hakemaan jo tämän viikon aikana tämän tapahtuman jälkeen. Sen lisäksi siellä verkkosivulla on tosiaan koottuna tällainen vastuullisuuden tietopankki, ja sitäkin täydennetään tässä matkan varrelle, eli sinne kerätään kaikkea lisämateriaalia, ja materiaalissa pyritään siihen, että se on mahdollisimman suoraviivasta, mahdollisimman konkreettista, mahdollisimman paljon esimerkkejä sisältävää, koska mä itse uskon siihen, että kun me nähdään niitä konkreettisia esimerkkejä, niin se sitten pistää meilläkin aivonystyrät parempaan asentoon siitä, että miten sitä oman yrityksen vastuullisuutta voisi kehittää. Ja nyt kun me puhutaan yritysvastuusta, niin vielä sellaiset saatesanat tähän alkuun, että tämä ei ole nyt semmoinen aihealue, missä minä tulisin teille jakelemaan, että tehkää näin, älkää tehkö näin. Koska vastuullisuus on ennemminkin erilaisia näkökulmia eri asioihin, ja se hirveästi riippuu sitten yrityksen toimialasta, mitkä niitä semmoisia keskeisimpiä vastuullisuuskysymyksiä on. Ja mä tuun tässä tämänkin aamun aikana, niin mä tuun antamaan esimerkkejä erilaisilta toimialoilta. Voi olla, että nämä toimialat on ihan eri, mitä se teidän yrityksen toimiala on, mutta suhtautukaapa silleen avoimesti, että voisiko se olla, että sieltä joltain toiselta toimialalta esimerkin kuullessaan, niin siitä saakin jonkun idean siihen omaan. Ja silloin aina, kun me katsotaan vähän aidan toiselle puolelle, toiselle toimialalle, niin silloin me voidaan hakea jotain uutta sen sijaan, että me katsotaan samalla, että jos vaikka on parturikampaamo ja sitten me katsotaan mitä naapuri parturikampaamo tekee vastuullisuudessa, niin silloinhan me vaan peesataan sitä. Mutta jos me katsotaankin sitten vaikka rautakaupan puolelle, niin sitten me saatetaan keksiä jotain ihan uutta. Mutta tässä tämä kokonaisuus ja tässä vaiheessa jo tiedoksi, että tämän seuraavan maaliskuussa olevan verkkotapahtuman, missä me pureudutaan nimenomaan erilaisiin ympäristökysymyksiin, ympäristöasioihin, yritystoiminnassa, niin tämän verkkotapahtuman ilmoittautuminen on jo auki, eli ilmoittautuminen löytyy tuolta vastuullinen yrittäjyys, onpa vaikea sana, niin siellä voi käydä ilmoittautumassa siihen jo. Mutta lähdetään sitten liikkeelle tämän päivän agendasta. Eli nyt meillä on tarkoitus aloittaa sillä, että ennen kuin me mennään miettimään sitä, että millaisia hyötyjä siitä vastuullisuudesta on, niin meidän ihan ensi alkuun pitää kyllä käydä läpi se, että mistä me puhutaan, kun me puhutaan vastuullisuudesta. Siitä puhutaan tänä päivänä ihan hirveästi. Päivän lehtiä kun luetaan, niin siellä puhutaan vastuullisesta ja vastuuttomasta toiminnasta, ja erilaiset yritysten mainokset toitottaa sitä, että me olemme vastuullinen ja meillä on vastuullista suklaata myynnissä ja näin päin pois, mutta meidän pitää mennä sen termin, sanotaanko näin, luihin ja ytimiin katsomaan, että mitä se itse asiassa tarkoittaa, mistä me puhutaan. Ja kun me ollaan se tehty, niin sitten ruvetaan pureksimaan läpi niitä, että millaisia hyötyjä siitä vastuullisuudesta on yritykselle. Ja sitten kolmannessa osiossa puhutaan sitä, että millaisia vastuullisuustekoja nykypäivän asiakkaat odottaa. Ja sitten, että millaisia uusia liiketoimintamahdollisuuksia vastuullisuus voi tarjota yritykselle.
Eli tavoitteena on, että tämän 1,5-tuntisen jälkeen sinulla on semmoinen kokonaisuuskuva siitä, että mitä vastuullisuus on. Hahmotat ne erilaiset hyödyt, liiketoiminnalliset, liiketaloudelliset hyödyt ja toivon mukaan reppuun jää muutamia käytännön esimerkkejä ja vinkkejä sitten oman vastuullisemman liiketoiminnan kehittämiseen. Ja kun sanon vastuullisemman liiketoiminnan, niin siitä huomaatte, että mä oon täysin varma siitä, että teidän jokaisen yrityksessä te teette jo jotain vastuullista toimintaa, mutta se ei välttämättä ole ihan hahmottunut tämän tematiikan kautta. Et siinä mielessä hyviä uutisia, jos ajattelette, että olette nyt lähtöviivalla, niin te olette varmaan jo muutaman askeleen ottanut tiedostamatta tässä asiassa eteenpäin. Ihan pari sanaa itsestäni, eli miksi minä olen täällä teille puhumassa. Mun yritys on Bonfide Oy. Se on justiinsa täyttänyt tuossa 4 vuotta, ja mä keskityn omassa toiminnassani eri toimialojen yritysten vastuullisuudessa auttamiseen. Eli mä oon semmoinen, joka pitää kädestä kiinni ne alkumetrit, ja mulla on vahvana intohimona just se, että siitä yritykset saisi tosiaan uutta pontta, uutta kasvua omalle liiketoiminnalleen, kestävämpää kasvua. Eli oikeastaan kun me puhutaan vastuullisuudesta, niin puhutaan siitä, että tehdään liiketoimintaa paremmalla tavalla. Mä oon itse juristi taustakoulutukselta, niin sen lisäksi mulla on kaupallista koulutusta ja semmoinen 15 vuoden siivu asiantuntijatyötä, konsultointityötä on tullut tehtyä erilaisissa organisaatioissa. Ja sitten tästä vastuullisuustematiikasta, niin vilautan, tuossakin näkyy kuva, niin parin yrittäjäkollegan kanssa me ollaan kirjoitettu tällainen käsikirja Menesty yritysvastuulla, ja kannattaa kurkata, saatteko kirjastosta sen vaikka lainaan, niin sitä kannattaa vähän pläräillä. Ja nyt itse asiassa työn alla meillä on sitten uusi kirja, mikä pitäisi nyt kevään aikana julkaista otsikolla Yritysvastuu ja oikeus. Mutta se siitä, ja lähdetään sitten liikkeelle ensimmäiseen teemaan, mitä on vastuullisuus. Ja tosiaan niin kuin sanoin, että en halua, että tämä menee meikäläisen yksin puheluksi täällä ihan tykkänään, niin mä haluaisin teiltä kuulla, mitä sinun mielestäsi vastuullisuus on? Ja voitte laittaa vastauksia, Henna, jos voit laittaa sinne chattiin sen linkin. Niin, meillä on käytössä tuollainen Padlet-työkalu, niin katsotaan, sen kautta jaetaan näitä. Tuolta. Eli aukaskaa sieltä chatista se linkki, ja sitten kun pääsette tämän näköiselle sivulle sieltä linkin kautta, niin oikeasta alareunasta sieltä löytyy plussa, niin saatte semmoisen muistilapun auki, niin kirjoittakaa sinne, mitä teille tulee ensimmäisenä mieleen sanasta vastuullisuus. Mahtavaa näkyy, että näppikset siellä sauhuaa.
Loistavaa, täällähän tulee paljon kommentteja, jos vielä voi hyvin kirjoittaa. Täällä on nostettu esiin arvot, kestävä kehitys, kierrätys, kestävä kehitys, sosiaalinen, taloudellinen, ekologinen, kestävää toimintaa eri näkökulmista, sosiaalinen, kulttuurinen, ekologinen, taloudellinen. Vastuullisuus tarkoittaa sitä, että yritys huomioi oman liiketoimintansa taloudellisen vastuun lisäksi myös ympäristön, ihmiset ja yhteiskunnan. Liiketoiminta on avointa, katseen kestävää, resurssien tehokasta hyödyntämistä ei hukkaa. Tulevaisuuden miettiminen, arvo. Ja vielä siellä odotellaan, kun näköjään. Mä päivitän vielä, jos sieltä tuli jo. Ei näyttänyt olevan. Hyvä. Nyt muuten mun ääni, onko jollain mielessä päällä siellä? Kokeillaan uudestaan. No niin, nyt toimii hyvin. Mutta hei, tosi hyviä huomioita. Tehän hanskaatte tämän asian jo erinomaisen hyvin. Ja tämä on hyvä itselläkin tiedostaa, niin missä kohdin voidaan sitten vähän laittaa vauhtia tähän hommaan. Mutta kuitenkin ihan alkuun. Mä aina sanon sitä, että mun mielestä itse asiassa koko termi vastuullisuus joutaisi romukoppaan. Ja mä sanon sen takia, että kun sitä käytetään niin huolimattomasti siellä täällä tuolla, että sehän on semmoinen tämän päivän niin kuin megasana, mitä jokaiseen yhteyteen laitetaan. Ja tällaisia tuloksia tuli, kun mä laitoin Googleen, että vastuullisuus on, että mitä se antaa. Niin sehän antaa tämmöisiä aika, sanotaanko suoraan, että vähän ympäripyöreitä lausahduksia siitä, että se on luotettavuutta, on nouseva megatrendi, on bisnesälyä. Toki se on niin kuin näitäkin, mutta meidän pitää pureutua sinne vähän syvemmälle, mitä se pitää sisällään. Et me ei mennä siihen, että me vaan sanotaan esimerkiksi omille verkkosivuille, että me ollaan vastuullinen toimija, vaan meidän pitää osata sitten sanoa se, että no mitä se meille tarkoittaa se vastuullisesti toimiminen. No, mä tykkään aina kurkata myöskin sitten, mitä talousmedia sanoo. Millaisia vastuullisuusasioita nousee mediassa esiin, koska tämähän on teema, mikä kyllä mediaa kiinnostaa. Ja mediaa kiinnostaa tietenkin silloin, kun asiat ei ole mennyt niin kuin niiden soisi mennä. Ja tiedetään hyvin, että hyvistä uutisista harvemmin uutisoidaan. Tässä on viimeiseltä parilta viikolta muutamia nostoja Hesarin taloussivuilta. Ja näissä kaikissa uutisissa on nyt joku linkki vastuullisuuteen. Esimerkiksi niin kuin tuossa Teslan uutisessa, niin siellä on linkki nytten yrityksen hankintaketjuun, siellä on linkki ihmisoikeuksiin. Nämä voi kuulostaa kaukaisilta asioilta ja ei välttämättä, tai sanoisin näin, että kun vastuullisuutta lähtee tekemään, niin ei ensimmäisenä kannata alkaa miettimään ja murehtimaan sitä, että pitää kaikkien omien myynnissä olevien tuotteiden alkuperä ihan viimeisiin raaka-aineisiin asti selvittää. Se ei ole se ensimmäinen asia, vaan ensimmäisenä katsotaan niitä niinku isoja linjoja, niitä, mitkä siinä lähellä on. No sitten siellä on tuo kahvisato-uutinen, ja miten se nyt liittyy vastuullisuuteen, niin se liittyy ensinnäkin sitä kautta, että syy tuon kahvisadon pienenemiselle, niin on, siinä on selkeä linkki ilmaston muutokseen. Ja totta kai, kun kahvihinta nousee, niin sit jos teillä esimerkiksi on ravintola tai kahvilatoimintaa, niin totta kai se vaikuttaa asiaan. No sitten siellä on myöskin yksi semmoinen mielenkiintoinen tematiikka on se, että kun mainitsinkin tuossa jo ihmisoikeudet, mikä kuulostaa monille ehkä vähän kaukaiselta, ja just, että jos puhutaan ihmisoikeuksista, niin sitten me ajatellaan, että no mutta
ei meillä ole tehdasta Bangladesissa, missä olisi pieniä lapsia töissä, niin ei meillä ole ihmisoikeusongelmia. Mutta kun tilanne on se, että meidän pitäisi osata katsoa lähelle, tässä Finnwatch on nostanut esiin suomalaisen rakennusalan, missä alipalkkaus ja ulkomaisen työvoiman hyväksikäyttö on edelleen vahvasti läsnä. Eli pitäisi sitten nähdä näitä tilanteita myös sitten vähän lähempänäkin. Jotta ei olisi pelkkää niin kuin synkistelyä tämä asia, niin vastuullisuudesta löytyy kyllä onneksi hyviäkin uutisia. Se, mistä nyt paljon puhutaan, niin puhutaan rahoituksesta ja vastuullisuusteemojen vaikutuksesta rahoituksen hintaan. Ja silleen, että jos meillä on esimerkiksi toiminta, missä syntyy paljon ilmastopäästöjä, niin se voi aiheuttaa sen, että meillä jossain vaiheessa sitten se rahoituksen hinta nousee. Eli rahoituksen kautta pyritään ajamaan parempiin ilmastotekoihin. Ja sitten siellä on myöskin liiketoimintamahdollisuuksia olemassa. Lahteen suunnitellaan puhtaan vedyn tuotantolaitosta ja sitten oli nyt vielä viime viikolta uutinen, että tällaisia erilaisia vastuullisuusvertailuja kun tehtiin, niin siellä on neljä suomalaisyhtiötä nyt tämmöisen globaalisti arvioidun 100 vastuullisemman yrityksen listalla. Mutta kuten huomataan, niin tästäkin ollaan sitten kaivettu semmoinen negatiivinen kulma, missä sanotaan, että Nesteen sijoitus on romahtanut parissa vuodessa. Näin. Mutta vaan semmoisena niin kuin kipinänä nytten tällä haluan osoittaa sitä, että kannattaa sitten lehtiäkin ja uutisia seurata vähän tällä silmällä, että miten nämä asiat sitten näkyy mediassa. No, mulla on pari tässä semmoista pientä provosoivaa myyttiä, kun vielä pureksitaan sitä, että mitä vastuullisuus on. Ja oli ilo nähdä noista teidän vastauksista, että te ette esimerkiksi tuonut esiin, että vastuullisuus olisi hyvän tekeväisyystempauksia tai olisi maailman parannusta, koska sitähän se ei varsinaisesti ole, vaan meidän pitää löytää ne vastuullisuusteot nimenomaan, mitkä liittyy suoraan siihen meidän omaan liiketoimintaan, eikä niin, että me ulkoistetaan se vastuullisuus sillä, että tosiaan lahjoitetaan joku summa hyvän tekeväisyyteen vuosittain. En sano sitä, että lahjoittaminen hyvän tekeväisyyteen on huono asia, mutta että se ei ole se ydin vastuullisuuden tekemisessä. No, mitä se vastuullisuus sitten on? Niin teistä joku taisi tämän määritelmän tuolla jo antaakin. Eli vastuullisuus on yritystoiminnan vaikutuksia ympäristöön, ihmisiin ja yhteiskuntaan. Ja miten sitten, että ensin pitää tietenkin huomata ja tunnistaa, millaisia vaikutuksia on, ja sieltä me sitten nähdään, että meidän toiminnalla on haitallisia vaikutuksia, mutta meillä voi myöskin olla sellaisia positiivisia vaikutuksia. Ja silloin vastuullisuudessa pyritään siihen, että pyritään niitä haitallisia vaikutuksia pienentämään tai jopa kokonaan poistamaan ja sitten puolestaan niistä positiivisista vaikutuksista niin niitä sitten maksimoida. Eli siitä on isossa kuvassa kysymys. No sitten sellainen toinen väite, onko vastuullisuus ympäristötekoja? Tämä on kanssa semmoinen, mikä usein nousee esiin, että vastuullisuuden kanssa laitetaan yhtäläisyysmerkki, että se on sitä ilmastonmuutoksen torjuntaa, se on päästöjen vähentämistä, mutta vastuullisuus on laajempi kattaus erilaisia asioita. Toki ympäristö on siellä yksi osa-alue. Ja niinpä seuraavassa me mennään nyt niin kuin askel kerrallaan syvemmälle sinne yritysvastuun eri teemoihin. Ja vielä muistutan, että avatkaa sieltä vaan mikrofoni ja huudelkaa välikysymyksiä, kommentteja, jos niitä tulee. Mutta tämä yritysvastuun kokonaisuus, ja tämä on tuosta meidän kirjasta, minkä tuossa vilautinkin.
niin mä itse mielän yritysvastuun tämmöisen talomallin mallin kautta, ja nyt me ajatellaan, että se teidän yritys on tämä talo. Niin jokaisessa yrityksessä ja jokaisessa talossa, niin meillä on siellä se kivijalka, minkä päällä se talo sitten oleilee. Ja vastuullisuuden näkökulmasta siellä kivijalassa on yrityksen arvot, yrityskulttuuri, erilaiset toimintatavat ja erilaiset päätöksentekorakenteet. Ja nämä on ihan jokaisessa yrityksessä olemassa. Ja tälleen en tarkoita sitä, että esimerkiksi arvojen osalta niin sieltä toimitiloista löytyy joku hieno arvotaulu, missä ne on henkilöstön kanssa määritelty, tai jos toimitte yksin yrittäjänä, että niitä on mihinkään kirjattu. Mä voin oman toiminnan osalta kertoa, vähän toimin siis myöskin yrittäjänä ja mun mielestä on se vähän huono termi yksinyrittäjä, mutta yksinyrittäjä olen. Niin mun toiminnan arvot on, mä oon kirjoittanut ne jossain vaiheessa postit-lapulle, mikä tässä mun työpöydällä seilaa. Et se ei ole sen ihmeellisempi asia. Mutta että ne on jokaisella yrityksellä, ja se toimii semmoisena pohjana sille, että miksi me itse asiassa siinä meidän yrityksessä halutaan toimia vastuullisuudesta. Niin sieltä ponnistetaan. No eli se kivijalka tarvitaan jokaiseen taloon. No sitten seuraavaksi me tarvitaan sinne taloon kantavat rakenteet, ja tässä nyt sitten tulee nämä yritysvastuun eri teema-alueet, mitkä teiltäkin tuolta alun vastauksissa sujuvasti tuli, eli yritysvastuuseenhan kuuluu taloudellinen vastuu. Joissain yhteyksissä puhutaan hyvästä hallinnosta, ne menee enemmän tai vähemmän päällekkäin, mutta käytetään tässä nyt taloudellinen vastuu, sitten on sosiaalinen vastuu ja ympäristövastuu. Ja nyt jos peilataan siihen äskeiseen määritelmään, niin tässähän me nähdään, että niin, me puhutaan niistä yrityksen vaikutuksista ympäristöön, ihmisiin ja yhteiskuntaan. Ja nyt kun me mietitään niitä talon kantavia rakenteita, seiniä, erilaisia huoneita, niin ihan kun talon rakentamisessakin, niin totta kai me panostetaan sellaisiin asioihin, mitkä on meille tärkeitä. Eli esimerkiksi jos me nyt ollaan intohimoisia ruoanlaittajia, niin totta kai me satsataan sitten, että meidän keittiö on ihan priimaa ja se on toimiva. Tai sitten tykätään katsoa leffoja, niin sitten me rakennetaan sinne kotiteatteri. Niin vähän samalla tavalla vastuullisuudessa on tärkeää, että me satsataan niihin meidän yrityksen kannalta olennaisiin asioihin. Mutta kuitenkin ne kaikki elementit pitäisi sieltä talosta löytyä. Ja tästä löytyy useampiakin esimerkkejä, että meillä saattaa olla yrityksiä, jotka kovastikin pyrkii nyt vaikka sen kuuluisan hiilijalanjäljen madaltamiseen, mutta sitten on täysin pimenoset, miten esimerkiksi työntekijöitä kohdellaan. Harrastetaanko vähän turhan aggressiivista verosuunnittelua esimerkiksi. Mutta nämä pitäisi olla sitten kaikki elementit siellä talossa paikalla. No sitten tietenkin me tarvitaan siihen taloon vielä katto, ja se tässä vastuullisuustematiikassa on sitten viestintä. Eli jotta me saadaan hyötyjä sitten, liiketaloudellisia hyötyjä siitä vastuullisuudesta, esimerkiksi niistä hyvistä käytännöistä, mitä siellä meidän yrityksessä on, vaikka nyt sitten henkilöstöön liittyen, niin niistä pitää muistaa kertoa sitten. Ja nämä pallurat täällä katon päällä on sitten yrityksen sidosryhmien, joille kerrotaan siitä yrityksen toiminnasta ja niistä vastuullisuusteoista. Mutta kun puhutaan yritysvastuusta, niin se on tosi tärkeää myöskin se, että me kuullaan näitä meidän sidosryhmiä, joihin kuuluu esimerkiksi omistajat, työntekijät, asiakkaat. Niin kysytään niiltä, että mitä asioita ne pitää tärkeänä. Niin tämmöinen on tämä yritysvastuun kokonaisuus. Sitten mennään vielä askel syvemmälle. Nyt tulee
aika paljon tietoa yhdellä slaidilla ja ei pidä nyt pelästyä tätä, koska tässä itse asiassa on meidän koko tämän vuoden, tai sanotaan, että suurelta osin meidän tämän vuoden verkkotapahtumien sisältö, eli millaisia asioita me tullaan käymään läpi. Ja tämä myöskin nyt avaa sitä vastuullisuuden sisältöä kokonaisuudesta. Tämä on mun mielestä yksi parhaimmista mihin olen törmännyt. Ja tämä pohjaa nyt tämmöiseen sijoittajien vastuullisuudesta käyttämään lyhennelmään kuin ESG, missä puhutaan myöskin niistä yritystoiminnan ympäristövaikutuksista, sosiaalisesta vastuusta, eli vaikutuksista ihmisiin, ja sijoittajapuolella puhutaan sitten hyvästä hallinnosta, muistetaan äskeisestä, että se toimii osin synonyyminä sille taloudelliselle vastuulle, niin siellä puhutaan näistä yrityksen yhteiskunnallisista vaikutuksista. Ja nyt sitten kun katsotaan tätä palapeliä, mitä kunkin kirjaimen alle menee, että jos nopeasti silmäilette, niin te huomaatte, että siellä on osa semmoisia, mitkä ei liity millään tavalla teidän yritystoimintaan. Mutta nyt olisikin olennaista sitten se näiden verkkotapahtumien myötä vähän paikantaa, että niin, että itse asiassa no toihan on meille keskeinen ja tossa me voidaan parantaa. Niin toivottavasti tämä auttaa sitten siinä oman yrityksen vastuullisuustoiminnan kehittämisessä. Ja täällä voi olla jotain vieraitakin termejä, niin me tullaan näiden verkkotapahtumien aikana käymään tätä kokonaisuutta läpi. Eli nyt me ei pureuduta näihin aihepiireihin tässä kohtaa sen tarkemmin, vaan me tullaan sitten, kun me seuraavassa verkkotapahtumassa me puhutaan ympäristöstä, niin silloin me pureudutaan tarkemmin näihin toimenpiteisiin. Sitten sitä seuraavassa puhutaan sosiaalisesta vastuusta, niin silloin käydään tätä tematiikkaa läpi, ja sitten siellä neljännessä puhutaan tästä taloudellisesta vastuusta ja hyvästä hallinnosta. Mutta kun mä sanoin alkuun, että kun me ei oikein osata aina sanottaa sitä, että mitä se vastuullisuus oikein tarkoittaa, niin täältä löytyy nyt sitten niitä sisältöjä sille vastuullisuudelle. Sellainen huomio vaan, että tämä on tosiaan tämmöisestä englanninkielisestä kansainvälisestä lähteestä tämä jaottelu löytynyt, ja tämä on meikäläisen vapaa suomennos, niin joihinkin suomennoksiin varmaan voisi ehkä vielä löytyä parempikin termi. Mutta olisiko tästä, me seuraavaksi hypätään sitten siihen meidän varsinaiseen aiheeseen, että mitä hyötyä vastuullisuudesta oikein on, mutta olisiko tässä vaiheessa herännyt jollakulla kysymys, kommentti, huomio? Onko esimerkiksi tästä kuvakavalkaadista, niin herääkö jotain ajatuksia? Jos ei, niin siirrytään eteenpäin. Ja hei, huikkaskaa sitten joku, jos puhe ja ruudulla näkyvä materiaali ei tunnu synkkaavan, että mä tiedän, jos meillä on jotain häikkää esityksessä. Eli siirrytään sitten pureksimaan sitä, että no itse asiassa mitä hyötyä tästä vastuullisuudesta oikein on. Ja jälleen kerran tämä osio me voitaisiin aloittaa yhteisellä kysymyksellä siitä, eli mä mielellään kuulisin teiltä, että mitkä sinun mielestäsi voisi olla yritysvastuun hyötyjä, eli miksi yrityksen kannattaisi toimia vastuullisesti. Nyt mä menen jonnekin. Pitänyt mennä, niin Henna, jos laitat sieltä jälleen sen kakkoskysymyksen, ja mä katson, mistä mä saan tämän.
tuolta. Ja jälleen sama työkalu kuin äsken, eli sen chatin kautta linkki auki ja sitten sieltä avautuvasta ruudusta, niin oikeassa alakulmassa löytyy tuollainen pieni plussa, niin sieltä pääsette oman muistilapun avaamaan ja kirjoittamaan sinne omia ajatuksia. Musta alkaa tuntua, että olette sitten nähnyt mun materiaalin. Täältä tulee niin hyviä kommentteja. Vielä voi tosiaan kirjoittaa niitä omia kommentteja, mutta täällä on nostettu esiin, että säästyy kustannuksia, vastuullisuus tuo kestävää liiketoimintaa. Jokaisen itseään kunnioittavan yrityksen velvollisuus itseään, yhteiskuntaa ja maapalloa kohtaan. Loistava kommentti. Yritys tekee parempaa tulosta, houkuttelee hyviä työntekijöitä. Asiakkaat tekevät enenevässä määrin ostopäätöksiä sen perusteella, toimiiko vastuullisesti. Yhteistyökumppanitkin sitä jo edellyttävät. Kilpailutuksessa saattaa jäädä ulkopuolelle, jos ei vastuullisuutta ole. Vastuullisuus on kestävän liiketoiminnan elinehto. Lainsäädännön vaatimukset kiristyvät, kuluttajien vaatimukset muuttuvat, resurssivarmuus, työnantajan mielikuva, avain luoda kestävää kilpailuetua. Joo, tosi hyviä huomioita, ja nyt sitten tosiaan tässä verkkotapahtumien sarjassa pyritään siihen, että miten sitten saadaan tosiaan nämä hyödyt. Aha, sieltä tuli joku välihuomio. Mutta joo, tosi hyviä huomioita. Ja näitä lähdetään nyt sitten pureksimaankin vähän tarkemmin. Ja mä itse tykkään hakea vähän tieteellistä tai ainakin tieteelliseen suuntaan olevaa materiaalia sitten, että millä me osoitetaan todeksi sitten, että joo, näin se on. Ja se, että joku teistä tuossa mainitsi, että se on ylipäätään yrityksen vaan tulee toimia vastuullisesti huomioiden niin kuin yhteiskunta ja maapallon kantokyky. Se on just näin. Mutta mä itse uskon siihen, että jotta me saadaan iso joukko yrityksiä tähän mukaan ja ymmärtämään, että tämä on tärkeää, niin meidän pitää myöskin huomata siellä ne niin kuin liiketaloudelliset hyödyt. Eli mä uskon, että sillä saadaan sitten isommassa mukaan, kun nähdään, että tämä ei ole pelkkää yritysten kustannuksia lisäävää, vaan tässä on myöskin paljon hyötyjä olemassa.
Ja yksi mielenkiintoisimmista kysymyksistä on mun mielestä se, että onko tämä vastuullisuus taloudellisesti kannattavaa. Ja tähän näin, niin mulla on tässä muutama tällainen, tai pari kansainvälistä otantaa ja pari sitten kotimaista. Niin mä käyn nämä tässä aika ripeään tahtiin yksinkertaistaen läpi. Mutta Harvardin yliopistossa on tehty tutkimusta nimenomaan tästä kysymyksestä, että jos yritys satsaa vastuullisuuteen, niin miten se vaikuttaa siihen yrityksen arvoon. Ja se, miten ne toteutti tämän, niin ne otti kaksi sanotaan näin, niin kuin, että joukkuetta yrityksiä, ja kummassakin joukkueessa oli 90 yritystä. Siellä oli niin kuin sekalaisesti erilaisia niin kuin toimialoja, eri kokoisia yrityksiä, mutta että silleen, että ne kaksi joukkuetta, sanotaan nyt, että ne on joukkueet A ja B, että ne oli niin kuin verrannollisia, jos semmoisten ulkoisten parametrien kautta katsoi. Mut mikä erotti nämä joukkueet keskenään, niin oli se, että siinä toisessa joukkueessa näillä yrityksillä oli vastuullisuuteen liittyviä ohjelmia, toimenpiteitä ja niistä kerrottiin. Niin sitten ne otti tämmöisen pitkän aikajänteen ja ne katsoi, että miten sen yritysjoukon arvo kehittyi. Tässä nähdään sitten lopputulokset näiden joukkueiden välillä. Eli sen toisen joukkueen, kun sinne laitettiin kuvitteellinen dollari vuonna 1993, sitten katsottiin, että mikä sen dollarin arvo on vuonna 2010 siellä kyseisessä yrityksessä. Niin tässä joukkueessa A se oli 22,6 dollaria ja tässä toisessa 15,4. Ja voitte varmaan arvata, että kumpi veitän pidemmän korren. Eli täällä oli niitä yrityksiä, millä oli niitä vastuullisia toimintatapoja ja ohjelmia. Eli tämä tutkimus osoitti vastuullisuuden olevan yrityksen arvoa nostavaa. No sitten se semmoinen liiketoimintapotentiaalipuoli. Meillä on, en tiedä kuinka monelle teistä on tuttu tämmöiset YK:n kestävän kehityksen tavoitteet, mutta nehän on sellainen globaali ohjelma ja siellä on nimenomaan tämmöisiä isoja globaaleja haasteita. Ja kun ongelmat on niin isoja, niin niihin tarvitaan innovaatioita ja ratkaisuja, ja niitä ratkaisujahan tarjoaa nimenomaan yritykset. Ja tässä ei pidä nyt ollenkaan ajatella sitä, että no tämä on nyt niin kuin isojen yritysten asiaa, vaan varmasti joltain kulmalta tekin oman yrityksenne kautta voitte miettiä, että voisiko täällä olla tosiaan jotain liiketoimintapotentiaalia teille. Ja tämmöinen komission raportti on arvioinut, että näissä kestävän kehityksen tavoitteiden ratkaisussa, niin siellä on liiketoimintapotentiaali globaalisti 12 biljoonaa dollaria. Muistaakseni se oli niin, mun piti ihan noin nollat laittaa tuohon, niin näkyy niin kuin tuo valtava mittakaava tässä asiassa. No sitten niitä kotimaisia lähteitä, niin toki tämä on suuryrityksistä, mutta me palataan kotvan kuluttua siihen, että mikä vaikutus on sillä, että nämä suomalaisetkin suuryritykset, pörssiyhtiöt kovasti vastuullisuuteen satsaa, että mikä vaikutus sillä sitten on pienempiin yrityksiin. Niin vuoden 2019 Aalto-yliopiston ja OP:n suuryritystutkimuksessa, eli mikä vuosittain tehdään, niin siellä oli tämmöinen tutkimustulos, että vastuullisuusasioihin myönteisemmin suhtautuvat suuryritykset tekee 3 prosenttiyksikköä paremman nettotuloksen kuin vähiten vastuullisuusasioita korostavien suuryritysten joukko. 3 prosenttiyksikköä on aika paljon, ja me ei puhuta liikevaihdosta, vaan me puhutaan siitä, että mitä se tekee yrityksen kannattavuudelle. Ja sitten vielä
tuoreempaa tutkimustietoa samaisesta, mutta eri vuodelta, niin 92% kokee, että nimenomaan vastuullisuuteen liittyvät teot on kilpailuetutekijä yrityksille. Eli näistä lähteistä voidaan jo tehdä se varovainen tulkinta, että vastuullisuus on taloudellisesti kannattavaa. Puretaan vähän auki ja mietitään myöskin sitten muita hyötyjä, mitä vastuullisuudella on. Niin sitä voidaan hahmottaa kolmen eri teeman kautta. Me voidaan ajatella, että vastuullisuus tuo kustannussäästöjä ja parantaa tuottavuutta, kun mietitään, miten resursseja käytetään, saadaanko me jätteestä materiaalia sen sijaan, että me maksetaan jätemaksuja ja sitten myöskin työn tuottavuutta voidaan miettiä. Vastuullisuutta me voidaan lähestyä myöskin riskien hallinnan kautta. Eli jos ajatellaan, vastuullisuuden perustahan on se, että tietenkin me toimitaan sen mukaan, mitä laki sanoo, mutta että sehän ei itsessään ole vielä vastuullista toimintaa, vaan sehän on se normaali, mitä kaikkien pitää noudattaa, vaan vastuullisuus on sitten jotain siitä sen ylimenevää. Mutta joka tapauksessa niin kuin riskienhallinnan näkökulmasta se, että me toimitaan lain mukaan, niin me ei jouduta erilaisiin oikeusprosesseihin, ei tule viranomaistarkastuksia, ei tule mitkä vie paljon aikaa ja resursseja, eikä tule sitten mitään sakkoja, sanktioita yritykselle. Maineesta puhutaan tänä päivänä hyvin paljon, eli jos ei yritys toimi vastuullisesti, sana kyllä kiirii. Joku teistä nosti esiin tämän niin kuin avoimuuden ja läpinäkyvyyden siinä yritystoiminnassa, että jos siellä jotain kupruja on, niin ne herkästi sitten nousee pintaan ja se huono maine voi kiiriä, mitä on sitten vähän hankala alkaa paikata. Ja sitten on taloudellinen riski erilaisilla just vaikka nyt sitten väärinkäytöksillä, mitä yritystoiminnassa voi olla. No sitten siellä on tämä hyvin mielenkiintoinen liiketoimintapotentiaali, eli siellä voi olla jotain täysin uutta liiketoimintaa, siellä voi olla mahdollisuutta erottautua kilpailijoista, ja tosiaan no sanoinkin tuon liiketoimintamahdollisuudet jo. Mutta tämä niin kuin erottautuminen kilpailijoista, niin tässä kannattaa ajatella sitä hyvinkin laajasti, että tämä erottautuminenhan voi olla jo ihan sitä, että me pidetään meidän työntekijöistä hyvää huolta, niin silloin ne parhaat työntekijät haluaa tulla meille töihin, jolloin se niin kuin tuo sitten lisäpontta sille meidän liiketoiminnalle. Eli paljon erilaisia hyötyjä. Ja mulla on tässä nyt jokaisesta seuraavassa yksi käytännön esimerkki PK-sektorilta. Ensimmäisenä, jos mietitään tätä kustannussäästöpuolta, niin tämä esimerkki on munakunnasta, ja siellä tehtiin tällainen pakkausuudistus, mikä toi isoja säästöjä yritykselle. Tämä esimerkki on muuten tuommoisesta Sitran ja Demos Helsingin julkaisusta, kun strateginen vastuullisuus. Sieltä löytyy 20 esimerkkiä keskisuurista yrityksistä. Toki nämä ei ole ihan niin kuin pienimpiä yrityksiä, mutta jälleen kerran se voi olla, että sieltä löytyy jotain semmoista ideaa, ajatusta teen oman liiketoiminnan kehittämiseen, niin kannattaa kurkata. Mut mitä munakunta sitten teki? He lähti siitä, että heidän oli tavoitteena parantaa hygieniatasoa kananmunien kuljetuksessa, mutta lopputulemana olikin sitten toki se hygieniatason nousu, mutta myöskin kustannussäästöt ja ympäristökuormituksen pienentäminen. Aikaisemmin kananmunia oltiin kuljetettu semmoisissa pahvisissa levyissä, mitä täälläkin
tai tavallaan tässä näkyy niin kuin nämä levyt. Ja ongelma oli se, että ne oli kertakäyttöisiä ja sitten kananmuni meni helposti kuljetuksessa rikki. Mutta just se, että siitähän tuli sitten iso määrä jätettä sinne yritykselle. No, ne vaihtoi tämmöisiin muovisiin kennoihin tai levyihin, millä kananmunia kuljetetaan, mikä sitten johti siihen, että niitä kananmunia ei mennyt niin paljon rikki. Näitä kennoja pystyttiin tietenkin helposti uudelleen käyttämään. Ja mikä tuli sitten heille hieman yllätyksenä, että kun ne siirtyi näihin muovisiin, niin niitä kananmunia pystyttiin lastaamaan autoon enemmän kuin kananmunia niissä aiemmin käytössä olleissa pahvisissa, jolloin niiden kuljetuskustannukset laski. Ja sitä myöten myöskin sen yrityksen ympäristöpäästöt laski. Eli kaikessa tämmöisessä oikeastaan vastuullisuudessa pitäisi alkaa purkamaan sitä omaa toimintaa ihan pieniin atomeihin ja lähteä miettimään, että missä me voitaisiin tehdä vielä vähän paremmin. No sitten toinen esimerkki tästä niin kuin riskien hallinnan näkökulmasta, niin tämä on sitten samaisesta julkaisusta, tämä strateginen vastuullisuus ja ne 20 esimerkkiä. Jos en huomannut sanoa, niin tämä löytyy, linkit löytyy myöskin sieltä tietopankista tähän julkaisuun. Tuossa oli aiemmin mainintaa näistä ulkomaisten työntekijöiden työoloista. Ja Kianttama on tällainen suomussalmelainen marjanjalostusyritys, ja me tiedetään, että kun marjasesonkin Suomessakin alkaa, niin silloin ulkomaalaiset poimijat tulee, ja mediasta olette varmaan just lukenut, että siellä ei aina sitten ihan työolot ole semmoiset, mitä Suomen lainsäädäntö vaatii. Mutta Kianttama lähestyi asiaa niin, että he päättivät, että heidän poimijoilla on hyvät työolot, heille maksetaan asiaan kuuluva palkka. Ja kuten tuo toimitusjohtajan lainaus tuossa kertoo, siinä todetaan, että epäonnistumme suuresti, jos keskitymme vain yhteen marjavuoteen, emmekä pidä parhaita poimijoita tyytyväisenä seuraavaa vuotta ajatellen. Ja kun he toimii näin, niin sana kiirii ja he omien sanojensa mukaan saavatkin parhaat poimijat sitten riveihinsä ja tiedetään, että mitä se sitten myöskin yrityksen taloudelliselle kannattavuudelle tekee, kun on toimii hyvänä työnantajana. Mutta että samanaikaisesti se on tietenkin myöskin riskien hallintaa, että tuskinpa siellä sitten avin tarkastajat on heti ovella. No sitten tämä uutta liiketoimintaa. Näitä esimerkkejä tulee vielä tuossa lopussa lisää, mutta että otin tähän nyt yhden. Nämähän on osin tämmöisiä niin kuin ropelihattujuttuja, mutta aina kannattaa miettiä, että voisiko olla jotain innovaation paikkaa siinä omassakin toiminnassa, omassa osaamisessa. Tämä suomalainen Sulapakhan tekee näitä biohajoavia kosmetiikkapakkauksia, ja nyt he on päässyt jopa Chanelin kanssa yhteistyöhön, ja Chanel ei sitten, en tiedä, poistaako kokonaan hajuvesipulloista muoviset korkit, mutta tosiaan tässä on nyt sitten Sulapakille merkittävä liiketoiminnan paikka. Eli tällaisia esimerkkejä. No sitten vielä pari slaidia ja pidetään sitten ihan muutaman minuutin tauko ennen seuraavaa osiota. Mutta mainitsin tuossa siitä, että miksi meidän jollain tavalla pitäisi kuitenkin vähän katsoa, että vaikka itse ollaan pienyrityksiä, niin sitä, että miten nämä suuryritykset toimii, ja katsoa sieltä vähän esimerkkiä. Totta kai siellä on aivan erilaiset resurssit ja siellä on omat vastuullisuustiimit, jotka näitä asioita tekee, mitä tietenkään pienissä yrityksissä ei ole. Mutta se, mikä tässä kannattaa huomioida, niin jälleen kerran nostin tämän suuryritystutkimuksen ja tämän vuoden huomion esiin, niin siellä kysyttiin sitä, että
miten nähdään, että onko yrityksen tehtävä ratkaista tämmöisiä polttavia yhteiskunnallisia ongelmia, eli esimerkiksi näitä kestävän kehityksen tavoitteita, niin siellä huomaatte, että toi prosenttiosuus, okei, se on tuonne vuoteen 2020, se on laskenut, mutta nyt se on sitten ennätysvauhdissa ollut, eli 75,6% suuryrityksistä katsoo, että kyllä. Kun otsikko on, että suuryritykset ja lumipalloefekti, niin täällä mä nyt niin kuin tarkoitan sitä, että tehän voitte hyvin pienenä yrityksenä olla tämmöisen suuryrityksen alihankkija, niin teidän on hyvä huomata, ellette ole jo huomannut, niin nämä suuryrityksethän vaatii vastuullisia tekoja myöskin sitten siltä omalta hankintaketjulta, ja silloin näitä vaatimuksia tulee myöskin teille. Ja jos ette te pysty niihin vaatimuksiin vastaamaan, niin se suuryritys sitten se voi vaikuttaa siihen hankintapäätöksen tekemiseen, että jos ei niin kuin vastuullisuustekoja löydy tai sitten halua kehittää siihen suuntaan. Eli siinä mielessä nämä suuryritykset toimii tässä aiheessa vähän ajurina. Ja sitten vielä lopuksi, että miksi. Ja tämänkin teistä joku nosti esiin. Eli me ollaan semmoisessa kehityksen kaaressa menossa, että kohta tämä ei ole enää mielipidekysymys, vaan että yritysvastuu on tulos pakolliseksi. Eli nyt on niin kuin korkea aika lähteä kehittämään sitä omaa vastuullisuutta, koska tosiaan jonain päivänä se on ihan pakollista toimintaa, niin silloin jos vähän etukenoa otetaan, niin silloin me ollaan valmiimpia sit siinä tilanteessa, kun yritysvastuu tulee pakolliseksi. Tässä on muutamia vaan nostoja siitä, että millaisia EU-tason hankkeita nyt on vireillä yritysvastuun lainsäädännön kautta. Nämä lähtökohtaisesti koskee suuryrityksiä, mutta kuten äsken puhuttiin, niin sieltähän ne sitten vyöryttää niitä vaatimuksia pienemmille yrityksille myös. Hyvä. Pidetään tässä vaiheessa ihan lyhyt tauko. Mun kello on 8:57, niin otetaan 3 minuutin napakka jalottelu jumppatauko, niin jatketaan tasan kello 9. No niin, mulla napsas kello 9. Toivottavasti ehitte käydä hakemassa sen täydennyksen kahvikuppiin tai teekuppiin ja näin, niin meillä on vielä tässä puolisen tuntia aikaa. Ja nyt sitten yritetään miettiä sitä, että no mitä ne on ne vastuullisuusteot, mitä ne teidän asiakkaat oikein odottaa. Ja aloitetaan itse asiassa, mietitään asiaa niin päin, että kun te teette omia ostoksia, oli ne sitten ihan arkipäiväisiä tai sitten vähän jotain isompia, niin onko jotain semmoisia vastuullisuusteemoja, asioita, mitkä vaikuttaa teidän omiin ostopäätöksiin? Ja jälleen käytetään sitä Padlettia, niin laitatko Henna sieltä sen tonne chattiin? Ja samat kuviot, eli sieltä alareunasta olevasta plussasta muistilappu auki ja sitten kirjoittamaan. Ja arvostan rehellisyyttä, että jos ei ole mitään teemoja, mitkä vaikuttaisi, niin senkin saa sanoa. Tämä on hyvä kato, kun pystyy anonyymisti kirjoittamaan. Niin voi olla ihan suora ja rehellinen.
Hei, tosi hienoa. Tämä tuli hyvin konkreettinen esimerkki, niin jos vaan jaksatte esimerkkejä kirjoittaa, niin tosi, tosi hyvä. Tulee tosi hyviä konkreettisia juttuja. Vielä voi kirjoittaa, mutta aletaan käymään läpi. Täällä nousee esiin kotimaisuus. Kosmetiikassa tuotteen turvallisuus, esimerkiksi hajusteet, säilöntäaineet ja niin edelleen. Pikaruokaketjut. En aio mennä asiakkaaksi pikaruokaketjuun, joka ei käytä suomalaista lihaa. Liha tuodaan Keski-Euroopasta jostakin EU-alueelta. Valitsen ruokapaikan, jossa käytämme kotimaista lihaa. Yrityksen ympäristöasioiden hoitaminen, eläinten hyvinvointi, ihmisoikeudet, tuotteiden pitkäikäisyys, elinkaaren huomiointi. Mahdollisimman paljon käytettynä ostamista silloin, kun se on tarkoituksenmukaista. Helpoin on materiaalinen ekologisuus ja kierrätettävyys sekä kotimaisuus. Esimerkiksi tuotantoketjut ja niin edelleen vaativat jo kuluttajalle enemmän perehtymistä. Toi on aivan totta ja sehän on kuluttajalle mahdotonkin tehtävä. Fair trade tai muut vastaavat sertifikaatit ruokaostoksilla, erityisesti viinin, banaanien, maidon ja juuri kananmunien osalta. Tuotteen laatu, kestävyys, pitkäikäisyys. Sitten on luomukananmunista esimerkki. Eräässä muuten erinomaisessa ruokakaupassa ei myydä lainkaan luomumunia, sillä niillä ei pienellä paikkakunnalla ole riittävästi kysyntää. Olen joutunut vaihtamaan ruokakauppaa tästä syystä ihan vain luomumunien vuoksi. Eläinten hyvinvointi on minulle tärkeä, luomukanalla on parhaimmat olosuhteet. Ei enää halpisvaatteita, vaan kestävää vähän kalliimpaa. Tekstiilien valmistamismaa, millaisia työoloja K-maassa on. Tähän on vaikuttanut paljon se, että asia on tutkittu ja epäkohtia löydetty. Loistavia huomioita. Ja mä oon nyt nimenomaan ottanutkin tähän nyt sitten, kun meillä on otsikkona, miksi mä en pääse tähän takaisin, noin, niin mä oon ottanut tähän nyt nimenomaan kuluttajapuolelta esimerkkejä. Ja kun meillä on otsikkona oli tässä osiossa, että millaisia vastuullisuustekoja asiakkaasi odottavat, niin mä pahoittelen, minähän en voi sitä teille kertoa, vaan teidän pitää kysyä se teidän asiakkaalta, että millaisia vastuullisuustekoja odottavat. Mutta että jotain aihioita. Ja tosiaan se on hyvä lähteä liikkeelle siitä, että millaisia asioita itse arvostaa, niin viekö niitä eteenpäin sitten myöskin siinä omassa yritystoiminnassa. Ja se, että sitten taas, että jos te teette yritysten kanssa kauppaa, eli olette niin sanotusti B2B-puolella, niin siellä taas on aavistuksen ehkä helpompaa se, koska monilla yrityksillä taas on jo omia vastuullisuustavoitteita ja tämmöisiä painopisteitä määritelty. Niin jos te pystytte vaikka nimeämään teidän kolme suurinta yritysasiakasta, niin sieltä pääsee nettisivulta katsomaan, että okei, että mitä ne panostaa, niin kannattaa miettiä, että voisiko niissä asioissa sitten jollain tavalla petrata ja suunnata siihen.
Mutta jos katsotaan tätä niinku kuluttajapuolta, että mitä sitten ihan kuluttaja-asiakkaat haluaa ja vaatii, niin Infine ja tällainen Publer Media on hiljattain, no on siis nyt pari vuotta, mutta kuitenkin kohtalaisen tuore, niin tehnyt tutkimuksen vastuullisuudesta ja kuluttamisesta. He on hakenut sitä, että no mitkä ne on tosiaan ne asiat, mihin kulutusvalinnoilla halutaan satsata. Niin täällä selkeänä ykkösenä oli kotimaisuus ja lähituotannon tukeminen. Te varmasti voitte omassa toi yritystoiminnassa, että tähän satsata. Toki meillä on paljon sellaisia tuotteita, että esimerkiksi niin kuin kotimaisia kahvipapuja nyt sattuneista syistä on aika hankala saada, mutta muissa asioissa sitten kylläkin. Toisen asiana siellä on ilmastonmuutoksen torjunta, ympäristöjalanjäljen vähentäminen, näähän kulkee käsi kädessä. Ja sitten siellä on yllättävän suurella osalla tosiaan ihmisoikeuksien toteutuminen. Mutta tässä yhteydessä huomiona se, että näissähän tutkimustuloksissa aina vaikuttaa se vastaajajoukko kovastikin. No, mua jäi tästä tutkimuksesta hieman niin kuin se mietityttämään, että mitä nämä nyt sitten ihan konkreettisesti tarkoittaa. Et ehkä tämä, että kotimaisuus ja lähituotanto on aika selkeä, se me ymmärretään, mutta sitten tämä Keskon tukkuyhtiö Kespro, niin siellä oltiin tehty tällainen vastuullisuustutkimus ja tämä oli muistaakseni nyt sitten nimenomaan tuosta niinku ravintolapuolesta, mutta että mä veikkaisin, että aika hyvin toimii usealle muullekin toimialalle. Eli mitkä ne on ne toimet, mitä niinku asiakkaat siellä oikein haluaa, mitkä asiat on tärkeitä. Työntekijöiden kohtelu. Jätehuollon hoitaminen, hävikin pienentäminen, kierrättäminen. Eli sieltä me saadaan sitten jo aika paljon semmoisia konkreettisia, ne voi olla pieniä tekoja, mutta tässä vastuullisuudessa onkin olennaista se, että aletaan miettimään asioita järkevämmällä tavalla ja sitten me jatkuvasti, että me kehitetään sitä omaa toimintaa. Ja sekin on huomattava, että mullakin tässä verkkotapahtumassa ja noissa tulevissa, niin mä tuun erilaisia esimerkkejä käymään läpi, mutta ne ei ole mitään, en minä mene niin kuin sanomaan sitä, että ne on nyt 100-prosenttisesti vastuullisia, koska mikään toimija ei ole. Meillä on esimerkiksi erilaisia kiertotalousyrityksiä, mistä sitten on selvinnyt, että työntekijöitä kohdellaan huonosti ja näin. Että nämä on hankalia kokonaisuuksia, mutta että se semmoinen jatkuvan parantamisen ajatus on tässä se kaiken A ja O. No, mitkä olisi sitten tästä samaisesta tutkinnasta? Mä pahoittelen tästä jostain syystä, että resoluutio on pikkusen huono, mutta mikä sitten auttaisi kuluttajia niiden vastuullisten valintojen tekemisessä, niin siellä oli nostettu esiin, että myymälässä olisi nämä vastuulliset tuotteet selkeästi merkitty. Mä toki itse lisäisin siihen vielä, että sitä pitäisi jotenkin avata, että mitä se vastuullisuus tarkoittaa. Jokunen vuosi takaperin pääsiäisen aikaan eräässä ruokakaupassa oli iso juliste, että meiltä ostat vastuullisen suklaan. Se ei mulle kertonut yhtään mitään. Mä en tiedä, tarkoittiko se sitä, että siellä on tosiaan ilmastopäästöjä vähennetty vai kohdellaanko siellä työntekijöitä hyvin. Tarkoittaako se, että ei ole lapsityövoimaa? Tarkoittaako se sitä, että siellä ei ole korruptioa vai mitä se tarkoittaa? Mutta se, että pelkästään sanottiin vastuullinen suklaa, niin se ei kertonut mitään. No sitten olisi olemassa luotettava merkki tai sertifikaatti, joka kertoisi minulle heti, että tuote on vastuullisempi valinta kuin tuotteet keskimäärin. Näin varmasti on ja me hyvin tiedetään, että kuluttajanahan ei pääse jokaista tai ei pääsekään niin kuin tuotantoketjuun katsomaan ja arvioimaan, että millaisissa oloissa sitä työtä tehdään ja mitkä ne toiminnan ympäristövaikutukset on, tai vaikka jos eläimet liittyy siihen, että miten niitä eläimiä kohdellaan siellä. Tässä olennaista onkin niin kuin tuo sana luotettava. Näitä erilaisia vastuullisuussertifikaatteja on ihan hirveä määrä. Ja haaste onkin just siinä, että mihin sitten kannattaa luottaa.
Sitten siellä on mainittu jo, että riippumaton luotettava taho kertoisi, mitkä ovat vastuullisempia valintoja. Ja sitten, että olisi olemassa paikkaisin verkkokauppasivusto, jossa olisi vain ja ainoastaan tarjolla vastuulliseksi todennettuja tuotteita ja palveluita. On olemassa itse asiassa semmoinen, mulla tuli nyt mieleen, mä nopeasti kirjoitan itselleni tuohon ylös, etten unohda, niin sivusto kun ostavastuullisesti.fi, missä siellä skriinataan erilaisia tuotteita ainakin erilaisten vastuullisuuskriteerien kautta, ja siellä on ihan asiantunteva raati, joka sitä tekee, mutta se ei kauhean laaja ole, mutta näitä tämmöisiä palveluita tulee koko ajan lisää. Ja tämähän kaikki ajaa siihen, että haetaan tosiaan sitä läpinäkyvyyttä sille yritystoiminnalle, jotta nähdään, että mitkä ne oikeasti ne yritystoiminnan vaikutukset on. No, jälleen kerran, sit jos me mietitään sitä, että monihan meistä sanoo, että joo, totta kai me halutaan toimia vastuullisesti, mutta sehän on päivän selvää, että kyllähän se tuotteen hinta vaikuttaa. Ja silloin se, että meillä on paljon tutkimuksia, missä kuluttajat sanoo, kyllä haluan toimia vastuullisesti, mutta meneekö se sinne kaupan kassalle asti, että toimiiko se siellä. Eli onko kuluttaja sitten valmis maksamaan enemmän siitä vastuullisesta tuotteesta? Yritin tätä tuossa penkasta. Ja jälleen kerran, niin tämänhän te sitten näette omien asiakkaiden kesken. Se oli hyvä esimerkki niistä luomukananmunista, että sielläkin varmaan kunnan kylän asukkaat sanovat, että joo, haluavat toimia vastuullisesti, mutta eivät sitten kuitenkaan niitä luomukananmunia sitten osta, koska ne on sen euron kalliimpia nyt esimerkinomaisesti. Eli se varsinainen ostopäätöshän sitten ratkaisee. Mutta erityisesti niin kuin tekstiilipuolelta löytyy erinäköisiä sitten tutkimuksia aiheesta, ja tätä tutkitaan kaiken aikaa lisää, että tosiaan kääntyykö se vastuullisuus sitten ostopäätöksiksi. Niin näissä lähteissä, mitä löysin, niin sellainen punainen lanka on, että suomalaiset olisi valmiita maksamaan vastuullisuudesta hieman enemmän. Eli se ei saa olla niin kuin merkittävästi kalliimpi. Ja näissä otannoissa myöskin näkyy sit se, että se paljon vaikuttaa, että mikä se on se asiakaskunta. Eli nuoret ovat halukkaampia maksamaan enemmän, ja naiset ovat vastuullisesta toiminnasta kiinnostuneempia kuin miehet. Ja tästähän paljon puhutaan nimenomaan nuoresta sukupolvesta, että siellä esimerkiksi tämä niin kuin vastuullisuus ja nyt vaikka työn merkityksellisyys on iso vaikuttava tekijä. Mutta että tämä antaa ihan niin kuin positiivista suuntaa, ja sitten taas jälleen kerran tämä voi olla semmoinen erottautumistekijä. Et esimerkiksi mä itse asun Loviisassa, niin mua on ilahduttanut se, että täällä on niinku useampikin ekokampaamo olemassa. Niin onhan se aika hienoa, että siihen suuntaan ollaan menossa, että sitten jos haluan ekokampaajalla käydä, niin siihen löytyy vaihtoehtoja. No, loppuun vielä ideoita, ajatuksia siihen, että millaisia liiketoimintamahdollisuuksia vastuullisuus voi tarjota. Ja tässä nytten muutama esimerkki. Ensimmäiset esimerkit on niin kuin ympäristönäkökulmasta, ja sitten on pari esimerkkiä tämmöisestä sosiaalisen vastuun näkökulmasta. Sitra itse asiassa julkaisee tämmöistä kiertotalouden kiinnostavimmat listaa. Siellä on tällaisia erilaisia yrityskeissejä. Ja mä varmistan sen, että oliko tähän linkkiä siellä meidän tietopankissa. Jos ei ole, niin mä laitan sinne, niin tulee lisää näitä esimerkkejä.
Ja nyt sitten mä sanoin heti alkuun, että nyt jos esimerkiksi katsotte tätä niin kuin faktaboksia, että millaisesta liikevaihdosta puhutaan ja millaisesta henkilöstön koosta, niin mä haluaisin istuttaa sellaisen siemenen, että jos te ajattelette, että no, se oma yritys on paljon, paljon pienempi kuin tämä, mikä tässä on. Mutta muistetaan se, että jokainen yritys on aikanaan nollasta aloittanut ja johonkin kasvanut, niin tässä vastuullisuudessa tosiaan voisi olla se uuden kasvuloikankin siemen ja voisi sitten isompaan kokoluokkaan päästä, jos se on teidän tavoite. Muistakaa tietenkin sekin, että se kaikkien yritysten ei tarvitse suurta kasvua hakea, mutta jos semmoista haluaa, niin tässä voisi olla yksi avain siihen. Mutta muutama esimerkki, tässä itse asiassa on tietenkin tämä Sitran listaus näistä kiertotalouden kiinnostavimmista keskittyy nimenomaan näihin, niin kuin miten erilaisia materiaaleja voitaisiin uusio käyttää, mutta että Touchpoint on yritys, joka tekee työvaatteita ja he pyrkii tosiaan työvaatteidensa kierrättämiseen. Eli pyritään siihen, että ylipäätään ne työvaatteet valmistetaan kierrätetystä materiaalista, huolehditaan siitä, että ne olisi kestäviä, ja sitten pyritään siihen, että siellä niin kuin elinkaaren päättyessä ne työvaatteet palautuisi sitten Touchpointille takaisin, josta voidaan tehdä sitten uusia työvaatteita ja muistaakseni tämä Touchpoint olikin sitten osakkaana uudessa tämmöisessä, onko se sitten tehdas vai laitos, mikä nimenomaan sitten hoitaa sen tekstiilien kierrätykseen. Ja tässä nytten hehän tietenkin näitä työvaatteita pääosin yrityksille myy, niin he myöskin sitten auttaa sitä omia asiakasyrityksiä siinä, että kuinka paljon sitten asiakkaat voi vähentää päästöjä, kun he tekee tai käyttää näitä Touchpointin työvaatteita. Eli esimerkiksi, jos te tarvitte, tämä ei nyt ole mikään mainospuhe, mutta että näitäkin voi sitten miettiä, että jos omas yrityksessä tarvitaan työvaatteita, niin voi sitten miettiä, että mistä ne kannattaa hankkia, että ja millaisia ne työvaatteet on. No, toinen esimerkki on sitten hävikkiruoka. Ja tuossa kun just sanoin, että voi kuulostaa niin kuin isolta, että millaisessa niin kuin liikevaihtoluokassa liikutaan ja sitä henkilöstöäkin on jonkun verran, mutta tämä fiksu ruokakin esimerkiksi, tämä on 2016 perustettu ja tuohon koko luokkaan nyt sitten kasvanut. Ja tässä nyt sitten perustajat oli nähneet just sen ongelmana, että miksi kaupat ja muut, miksi sieltä menee ruokaa niin paljon hävikkiä. Niin he tosiaan ostaa hävikkiruuan valmistajilta ja myy sitten verkkokaupan kautta edullisesti kuluttajille. Täällä oli muun muassa semmoinen, mitä itse en tullut ajatelleeksi, että he näiltä ruuan valmistajilta ostaa paljon ruokaa, missä on vanhentunut pakkaus. Eli sehän on sinänsä ihan absurdi ajatus, että jos niinku tuotteessa on vielä käyttöikää, mutta kun pakkaus on väärän näköinen, että se ei ole nyt brändiuudistuksen mukainen, niin että se menisi roskiin, niin fiksu ruoka tulee väliin, ostaa ne ja myy edelleen. Ja sitten jotenkin tästä tekstiilipuolesta löytyy mielenkiintoisia esimerkkejä. Sitten on vielä vaatelaastari, eli tässä nyt jälleen kerran teidänkin esimerkkeistä tuli niin kuin tämä kertakäyttömuoti, mutta että vaatelaastari on yritys, joka tekee tämmöistä tekstiilien korjaustuotetta, ja jolla sitten pidennetään tekstiilien käyttöikää. Ja tässäkin niin puhutaan puhutaan aika tuoreesta yrityksestä. Ja
Sitten pari esimerkkiä, no jos oli enemmän niin kuin materiaalien käyttöä ja ympäristövaikutusten pienentämistä, niin sitten tämmöinen sosiaalisen puolen esimerkki, niin tästä toimii suomalainen Naava, mikä tekee siis tällaisia viherseiniä. Niin heidän liiketoiminnan ajatuksenahan on nimenomaan toimistojen sisäilman parantaminen, mikä vaikuttaa sitten toimistossa työskentelevien ihmisten hyvinvointia. Ja sitten toinen esimerkki on tällainen yritys kuin Seurana, jonka liikeideana on vanhusten seuralaispalvelu, eli kun tiedetään, että ikäihmiset ovat hoitokodeissa ja siellä voidaan tuntea yksinäisyyttä, niin Seurana tuo sitten vanhukselle tutun ystävän, joka pitää seuraa, ja tämmöisenä seuralaisena toimii esimerkiksi hiljattain eläkkeelle jääneet ihmiset, jotka sitten itse saa pientä niin kuin tienestiä siitä, että ulkoiluttaa vanhusta, juttelee, pelaa shakkia ja eli tosiaan sitten toimii työllistäjänä siinä. Ja sitten oli vielä yksi esimerkki, mä käyn nämä nopeasti, kun kello käy, niin tällainen yritys kuin Annapurna, mikä on itse asiassa näkövammaisten liiton perustama yritys, mutta pyrkii siihen, että saataisiin tai tekee tämmöisiä saavutettavuuspalveluita, eli nimenomaan sitten litteroi erilaisia tekstejä, ja he myöskin tosiaan työllistää näkövammaisia. Mutta erilaisia liiketoimintamahdollisuuksia löytyy tämän vastuullisuuden kautta. Sitten meillä alkaakin olemaan meidän yhteinen hetki tältä aamulta loppusuoralla ja muutama asia vaan vielä tähän lopuksi. Ja hei, jos on herännyt kysymyksiä, kommentteja, niin sieltä vaan mikrofonia auki. Mutta että se, mitä mä toivoisin, että te tästä aamun osiosta muistatte, ja tämähän oli nyt tämmöinen lämmittely, me katsottiin tätä vastuullisuuden kokonaisuutta, mikä on hyvin laaja. Nyt me tiedetään se, että se pitää sisällään yritystoiminnan vaikutukset ihmisiin, ympäristöön ja yhteiskuntaan. Pyritään vähentämään niitä huonoja vaikutuksia ja korostamaan sit niitä hyviä vaikutuksia. Vastuullisen liiketoiminnalla me voidaan aikaansaada kustannussäästöjä, parempaa riskienhallintaa ja uutta liiketoimintaa ja sitä kautta kasvua. Ja sitten vielä semmoisena loppuhuomiona, että vastuullisuus on kyllä jokaisen yrityksen asia, ihan pienempienkin isojen yritysten ja sitten tämä ei myöskään ole niin kuin toimialasta kiinni, mutta toimiala vaikuttaa sitten siihen, että mitkä on niitä olennaisia asioita. Me tullaan sitten seuraavissa verkkotapahtumissa tosiaan pureutumaan sitten vielä tarkemmin siihen, että millaisia erilaisia vastuullisuustekoja voidaan tehdä. Mutta nyt teillä on hyvä pohja ja kivijalka jatkaa tästä eteenpäin. Ja vielä sellainen huomio, että tosiaan kyse tässä vastuullisuudessa niin ei ole mistään rakettitieteestä, vaan ryhtymisestä sen aloittamisesta. Mutta tässä oli, mitä halusin teidän kanssa nyt tänä aamuna jakaa, ja tosiaan jos kysymyksiä, kommentteja on, niin ehditään pari kysymystä käydä läpi. Ja nyt sitten seuraavissa verkkotapahtumissa tosiaan se seuraava verkkotapahtuman ilmoittautuminen on jo auki, käykää ilmoittautumassa sinne. Ja jos teillä on jotain ajatuksia, toiveita, mitä asioita olisi hyvä näissä verkkotapahtumissa käsitellä, niin voitte ottaa muhun suoraan yhteyttä, niin sitten osaan huomioida ne kysymykset. Ja tosiaan sitten tuonne vastuullinenyrittäjyys.fi-sivustolle on tulossa se työkirjan ensimmäinen osio nytten tänään tai viimeistään ihan lähipäivinä. Sieltä löytyy sitten tämän osion perusteella tehtyjä
tehtäviä teille, missä voitte miettiä, että mikä se oman yrityksen vastuullisuuden suunta olisi. Anne, siellä on Iinalla käsi pystyssä. Ah, kiitos Taina, kun en huomannut. Ole hyvä, Iina. Joo, kiitos. Me toimitaan kuljetusalalla ja meidän alalla tämä harmaa talous on ihan valtava ongelma. Niin mun tuli tuosta yritysvastuun pakollisuudesta, tuli toi yritysvastuulaista sellainen kysymys, että tuleeko tämä koskemaan myös elyjen ja kuntien kilpailutuksia. Onko sulle tietoa siitä? Se yritysvastuulaki koskee niin kuin yritysten hankintaketjuja ja se tulee todennäköisesti koskee suuryrityksiä, mutta että teidän osalta kuljetusala ja jos te olette niin kuin julkisissa hankinnoissa mukana, niin julkisissa hankinnoissa hankintalaissahan on taas sitten niin kuin tietyt kriteerit, mitä pitää hankinnoissa ottaa huomioon. Mun ymmärrys on vaan se, että niitä ei aina ihan just tarkkaa sitten vähän kunnan tai hankintayksikön osaamisesta riippuu sit se, että miten niitä huomioidaan. Mutta että kuljetusalalla iso kysymys tietenkin on ilmastopäästöt ja miten niihin voi vaikuttaa. Mutta hyvä huomio, niin mä voisin sitten siihen seuraavaan osioon, kun puhutaan ympäristöstä, niin ottaa kuljetusalan yhtenä esimerkkinä. Ja se on totta, että harmaa taloushan on siellä ja sitten muun muassa niin kuin rakennusalalla semmoinen hyvin keskeinen teema ja siihen taas sen kyllä sitten justiinsa lainsäädännöllä ollaan jo tartuttu kiinni. Hyvä, kiitos hyvästä kysymyksestä. Oliko muita? Jos ei, niin Taina, haluatko loppuun sanoa vielä sanasen? No, haluan sanoa sanasen. Kiitoksia, Anne. Oli tosi mielenkiintoista kuulla tästä aiheesta ja vähän viritellä nyt näihin tuleviinkin verkkotapahtumiin. Ja kiitokset osallistujille. Ja toivottavasti nyt tästä tulee vähän semmoista ajatusta, että oikeasti vastuullisuus todellakin on myyntivaltti, että se vaikuttaa niin moneen asiaan. Ja nyt tuossa chattipalstalla on vielä tuo nettisivusto, hankkeen sivusto, jossa on nyt sitten se ilmoittautuminen. Eli mä suosittelen, että tässä nyt heti seuraavaksi ilmoittaudutte nyt tuohon seuraavaan verkkotapahtumaan, joka on siis 22. maaliskuuta, eikö näin? Kyllä. Eli ei mulla oikeastaan muuta tässä nyt ollut. Tämä oli se, mitä mä halusin tässä vielä sanoa. Hyvä. Katoin, että ei siellä ollut kenelläkään. Ei ollut kättä ei pystyssä. Ollut muilla, ei ollut. Joo. Mutta tosiaan rohkaisen kaikki, että jos tästä heräsi jotain kysymyksiä ja teillä on toiveita tuleviin verkkotapahtumiin, niin älkää pelätkö ottaa yhteyttä, laittaa niitä toiveita tulemaan, niin sitten saadaan just teille sopivaa sisältöä näihin verkkotapahtumiin. Kiitos omasta puolestani tästä aamusta. Ei muuta kuin hyvää työviikkoa kaikille. Ja tsemiä nyt tämän aiheen pohtimiseen ehkä tuossa metsälenkillä tai saunan lautilla istuessa. Että juuri näin. Miten voisi hyödyttää omaa yritystä.